No niin, ollaan taas peli ääressä ja tälleen. Yeah. Joo, viimeksi jätin tänne huoneeseen, missä oli tää tosi salainen mesta. Mihin ei päästy. En tiedä mikä toi koodi on, mutta se ei haittaa meitä nyt yhtään, kun mennään eteenpäin. Menemme eteenpäin. Joo, mitä sitä löytyy? Pystyykö me skannaamaan tää mestoa? Tää on 100 jäbää tuolla noin. Saanko ton auki? Saan. Avata. En tiedä miksi, mut hei. Koska pystytään, niin avata. Noniin. Olisiko tässä semmonen junktioboksi jossain? Ei ollut. Mitäs tuolla? 2 flarea. En tarvi. Hei, kuinka paljon täällä on näitä jengiä? Tuollakin on. Korkeatos. Joo. Oh, come on. Ja sinne pitäisi mennä. Hei. Tämä on nyt yhtään reilu. Mä haluaisin tonne. Hetkinen, mitä siitä lukee? I use ladder. Olisiko ne hyvässä kasassa? Ei kyllä oo. No, mennään alas sit ihmettele. Varmaan kuolla, mutta ei saa haittaa. Pölling! Ei perkele, tämmönen poliisi. Ushi! No, nyt sit lähti pää. Ei kun kypärä. Kypärä lähti vasta. Pow! Nyt, saatana, fukataan poliisi ihan täysin. Hirveä kaksintaistelu. Hitto kun nää kestää näin paljon. Mitä järkeä. Pysy nyt alhaalla. Noniin. Yes. Taas ole lukas. Kyllä. Eli pitää vissiin tonne katolle päästä. Tohon noin. Tuolta. Ahaa, sit tuolta reiästä tuli ku rööriroope. Taisi olla kyllä semmonen muija, mutta... Hei. Ei siinä ollutkaan koodi. Alright, sinä et herää henki. Noin. Oh fuck, toi on hengissä. Kunnon ruskean reijän. Joku tommonen runkkipunkki. En mä tiedä kuulkaan yhtä. Eikö osu siihen, herra jestas? Älä ohi huijaa. Pitäis löytyy joku vasaran. Palmattuu paremmin. Mitä helvettiä? Finish it! Ei kun minä en viitti finassa nyt. Nyt! Kiva juttu. Ei mennä koko 5 tuntia. Molotovin koktaili. No en mä sitä tarvi. Okei, sit varmaan tähän. Sitten tuohon. Sitten tää herää henkiin. Tai sitten ei. Mitäs sulla on? Silläkin on molo. Tobin cocktail. Silleen niinku, joo. Jaa. Ei me sen pitänytkään mennä. Pitäis päästä tuohon alemmalle tasolle. Tosin tästähän pääsee vissiin. Joo. Tuo sale herää. Jos mä hyppään noitten päälle. Sale herää molemmat. Pitäisikö vaan... Onks tossakin? Oh, fuck me! Noniin. Kiva juttu. Pipo pääs pois. Tulee niinku sisään. No joo, kivasti tiputtiin se. Mennäänpä takaisin. Mitäs tuolla oli? Ei mitään. Näytti. What? Loot. Ja niin toi varmaan. Noin! Aika sneakki. Onks toi sama pyssy mikä mulla? Eikö toi visi haulikko? Joo. Noniin, mitä me tiputetaan? No flairei. Eiku vitsi, pitäisikö käyttää yks flairei? Miten tää toimii? Näin. Aika hyvä flare. Heitä tonne. Herra jästäs. En mä noita halua. Siellä on joku jäbä. Pistää sitä. Ai niitä ei pysty pistää kuikslottiin tätä hauli. Niinku 4 ja 5 siis. Kuis mut paukku mä sain siihen? Hyvä. Hei varmaan tuut. Omituinen jätkä. Minä menen alas. Ui vitsi, safe house. Hajosko se on vielä? I've just realized where you are. That's Ron Friedman's place. All you'll find in there is a soft-headed imbecile who turned the ravens away from the truth. Siisti juttu. Going in, be careful. Ron Friedman is a lying sack of shite. Don't believe a word he says. He'll send you off on some wild goose chase. Ladatas vähän batteri. Ois voinut heittää ne flaret tonne. Mitä tää oikein ähisee? Hirveä paniikki. Kaivat kassia. Voi vitsi, mitä mä teen? Mitä hittoa? Ketä ei oo missään, sit hirveä paniikki. Ja jäis. Jos pistetään toi neloseen. What? Niinku tämä nelose. Oikeesti ihan älytön paniikki tää muija. Noniin. Kaksipiippunen haulikko lähtee ihan just käyntiin. Mitä tää itkee? What? Ihme muija. Noniin. Sitten shortkut. Pitäisikö käydä seivaamassa? Heittää vähän kamaa pois. Joo, tehdään niin. Tää oli Brick Lane Flats. Tuo safe house. Vähän heitetään jo kamaa. Vois heittää sen varsiosa. Ehkä. Katsotaan. This is the last great plague. The ravens are restless. The signs are here and the blight is upon us. Just like the Magus D foretold. But never mind that for now. Pitäisikö toi jättää toi Siihen kyllä paukkui. Farsi on se kyllä paljon paukkuu, niin se voi se, että ei kyllä tohon... Tuo on kyllä hiljainen. Hiljainen vekoli. Niin toi mulla kädessä, niin en pysty säätämään sitä. Jätetään oikein. Saleko tarvitaan noin. Siinä mennään sitten. Mennään näin. Seivataan. Noniin, sitten mä oon takaisin. Se oli tuo. Mulla on kahvia vielä. Ei oo enää. Oliko kylmä? No niin. Mennään eteenpäin. Otetaan toi. Tämä näin. Miksi tää on nää pimeät? No niin, nyt ei oo pimeät. Hullu jäbä. Tää on parikin. Ui hitto! Kun on ninja. Saatana tulee näköjään käymään. Machu Picchu. Minä en tuu yhtään nyt tänne ihmettelemään. Onks kaikki hyvin? Taitaa olla. Aha, tää tulee vuorikiipeliä. Tää en tiedä mikä toi oli tommonen hiihtäjä. Mituinen hiihtäjä. Sairaan opet verkkarit. Jees. Handgun ammo, se tulee tarpeeseen. Ahaa. No, haulikon pakko. Ne mä voisin ottaa. Thank you. Sitten kerrankin handguni. Paukut. Oli jossain. Hetkinen, mihin se lensi? Sinne. Oliko se täällä? Oli. Helvet hyvä. Sille ei ollut mitään. No otetaan tommonen kultila. Hetkinen. Bling blong. Oh shit, motherfuckers! Ei pylly haisee. Activate. Nice. Juu tota. Activate. Ai jaa. Ai jaa. Se oli skriptattu juttu. Oh fuck, täällä on... Ei jumalauta. Ei helvetissä. Nyt lähtee haulikko. Bling blong. Pow! Damn it. Ron's flat's on the next floor up. You have to find an air duct and crawl your way upstairs. Sinne jäi. Huh. Täältä on hullu musiikki. Varkaas, kadapappadau, yeah! Jumalauta! Ei paljon ollut tollanen hämyjuttu tossa nyt. Pitääks mun päsäyttää haulikolla, paulikolla? Sinne lähti. Kukas mun takana? Kuka täällä ähisee vielä? Mikä toi oli? Medivac. Sinä oot hiljaa. Kiitos. Oh yes. No joo, sulkkakin. Aha, sumuja on se. Ei, jätä minun mies rauhaan. En jätä. Jätäpäs. No en. Perkele. Noin. Kuinka monteet on tää? Ei enää yhtään. Nailed it. Taas. Ahaa. Se ei tolle. Alright. Tossa on tommonen mesta. Sielevä juttu. Kissalla käynyt hassusti. Ahaa. Täällä onks mökemöke. Pau! Yes. Se oli saisa. Ahaa. Selvä. Tämähän näytti hyvältä. Barrikaadit pois. Nyt jos joku taas säikäyttää, niin... Okei. Okay. Tämähän vaikuttaa helvetin epältä. Kuka täällä on DJ? Onko täällä yksi jätkä alasti tuo? Ei sentään. Hei, mä tiedän. Tästä ei voi seuraa mitään hyvää. Noniin, moi! Mihin se lensi? Onks tää se Skrilleksi? Jumalauta, Skrilleksi lähtee nyt sinne, niin... Vedettiis naamasta dubsta teppii. Reivit. Onko tuo elos? Tai siis silleen, tiedätkö kyllä. Ei oo enää. Oliko hyvä granaatti? Tuossa on medikit, se vois ottaa. Tai missä on? Tossa. Vois mekin käyttää medikitikot. Varmistuslaukaus. Onks näin mitä? Hei, mikä tää on? Niin, mulla vissiin se... Joo, se on täynnä. Okei. Okay. Voi ei. Ihan hyvä vaan. En mieksä kuona sun juttu. What? Varmaan tuut sieltä. Tää yhtään reilummin pysty tekemään mitään sulle. Aha. Juu juu. Noni! Moro joo sullekin. Jumaleissa. Ah, niitä planks. Fucking ass. Moro. Pow! Taisi tulla sisään. Ei! Miksi teet on näin paljon? Rysähtikö haulikon sen pään perseensä? Sinne lähti. Chocolate. Player. Documents. Nice. Kivasti saatiin vähän juttua. Varmaan tuut siellä. Enemmän piilo. Mitä open? Joku. Joo, mennään tänne. Merkki. Siitäkin lähti pää. Odota hetki. No menee nyt paskaksi saada. Ei sit. Ja mitä mun pitää tähän? 1527. Miten mä pystyn vastaa sille? Mikä se on? 1527. 1527. Mitäs siellä on? Holy motherfuck shit, motherfuck, mitä helvetti? No niin. Tämä selvä. Tämä ihan helkutin selvä. Ei kuollut. Jos nyt vaikka. Okei. Okay. Mikäs tää on? Animal meat. Voin ottaa. Mitä? Animal meat. Tuon mä haluun. Noinkin voisi ottaa. Mitä tää tekee? Can be rotten. En mä sitä sitten. Okei, nyt me saatiin se kirja. Joo. Voit sitten tää episode tähän näin. Jatka ensi kerralla. Mennään tuonne putkeen ihmettelemään, mihin se pääsee ja viedään tuo kirja takaisin. Vois muuten ottaa vähän helaa tähän loppuun vielä. Vedetään joku snackibar tai joku tommonen. Joku tommonen. Nice. Juu. Ei pitäis. Saaks teitä taas skillejä lisää? En mä tiedä. Yes. Joo, nyt nähdään ensi kerralla. Katsotaan mitä se tapahtuu. Mennään tonne nuolen osoittamaan suuntaan ja katsotaan mitä se löytyy. Alright, ei muuta. Mutta moro moro.